Tervetuloa jälleen Kauneustuben kanavalle. Minä olen Miss Annie ja tällä videolla ajattelin käydä läpi vähän kosmetiikan säilytysmahdollisuuksia. Mulla on poikkeuksellisen suuri meikkivarasto ja kun olen tätä vuosien aikana yrittänyt niin kun säilyä mahdollisimman nätisti tai käytännöllisesti tai kompaktisti, niin mulla on kerääntynyt aika paljon erilaisia astioita, laatikoita ja telineitä ja kaikkea. Ja huonekaluja. Suurimmalle osalle nämä mun huonekaluvaihtoehdot ei ole ehkä oleellisia kosmetiikan säilytystä ajatellen. Mutta sanottakoon, että mulla on tosiaan Ikeasta sellaisia Alex-laatikostoja. Ja linkkaan ne ja kaiken munkin mahdollisen tuonne infolaatikkoon alas. Mä tosiaan haluan nyt keskittyä enemmän niin kuin näihin pikkutelineisiin. Koska silleen järkevän kokoiset meikkikokoelmat, tai niitä ei ehkä tarvitse kutsua kokoelmiksi meikkivarastot, tarvikkeet, niin mahtuu kätevästi ehkä yhteen tällaiseen tai mahdollisesti pariin erilaiseen ja that's it. Kun mulla nyt kerran on tämä tässä kädessä, niin aloitetaan siitä. Eli tältä se näyttää täynnä. Täällä on tosiaan ensinnäkin takana pari tällaista vähän korkeampaa lokeroa. Pinsetit kivasti pysyy tuossa reunalla. Sitten mulla on siinä pari Mäkin peitevoidetta, koska tuossa on tällaiset pienet lokerot tässä näin. Pohjustusta, ripsivärin näytettä. Mä säilytän tosiaan tässä enemmän näytteitä, minikokoisia juttuja. Terotin on tosi kätevä pitää siinä, niin se on aina löytyvillä, saatavilla. Shottilasi. Siinä myöskin yksi vinkki säilytykseen. Eli tässä mulla on esim. Kyniä, jotka on kulunut jo tosi lyhyiksi. Pienet sakset. Kulmaveitsi. Tää on ainoa näistä mun telineistä, joista mä en pysty varmasti kaivamaan muistijälkeä, että mistä mä oon tän ostanut, mutta mä epäilen Tigeria. Myös eBaystä pystyy etsimään näitä akryylitelineitä, mutta tosiaan Tigerista löytyy muutamaa eri mallia ja eivät ole hirveän kalliitakaan toki, kun kyse on Tigerista. Toinen, mikä mulla on sitten Tigerista, on tämmönen huulipunateline. Siihen mahtuu 9 huulipunaa. Ja siis mä säilytän niitä silleen, että sen sävyn näkee täältä pohjasta. Ja jos on vähän sellaisia kiikkerämpiä, pyöreäpäisiä esimerkiksi huulipunia, jotka ei pysy pystyssä, niin sitten ne saa kivasti tänne taakse, koska nämä lokoset on syvempiä. Että sitten ne pysyy siellä pystyssä, mutta sitten taas tässä eessä, niin ei. Lisää huulipunaa. Tämä on myös Tigerista ja tämänkin mä kaivan tästä kohta tyhjäksi, että saatte paremman käsityksen siitä, että minkälainen systeemi sieltä alta löytyy. Mä valitan, että mä en pysty muistamaan hintoja, mutta mä epäilen sellaista niin kuin 3-5 euroa näille Tigerin telineille. Elikkä siinä missä täällä ne huulipunat uppoaa tuolla takarivissäkin pohjaan saakka, niin tässä siihen on tehty semmonen nouseva juttu. Ja tässä on yksi tämmönen isompi lokero kulmassa ja sitten on tollasia yhden huulipunan mentäviä juttuja. Sitten mulla on täällä tämmönen ihan vaan muoviaski. Tää on rautakaupasta. Näitä saa niinku isompina setteinä tällaisia, että ne on niinku muttereille ja yes, jotain. Eri kokoisia niin kuin tuollaisia pikkulaatikoita voi hommata. Ja sitten tässä on tämä teline nyt tyhjänä. Siihenkin voisi laittaa sit esimerkiksi just jotain puutereita tai jotain muuta. Toki tällaiseen isoon alueeseen ja sitten ne huulipunat sinne pystyy, niin sitten vaikka ripsivärit tuohon. Sitten pieni DIY. Jos ostaa huulipunia, joilla on semmoinen pahvipakkaus mukana, niin jos leikkaa sen pahvipakkauksen kahtia ja alkaa teipata niitä toisiinsa kiinni, niin saa huulipunalokeron.
How handy is that? Jos on vähän suurempi huulipunakokoelma. Tämä on nyt ostanut sit, tai tilannut eBaystä. Siihen mahtuu 24. Ja se on ihan vaan tasainen, se ei nouse mihinkään suuntaan. Ja siinä ei sitten pysy myöskään sellaiset kiikkerämmät pystyssä. Toinen hankinta eBaystä on sitten sellainen, jossa ne nousee taas pikkusen. Tähän mahtuu 18. Olisiko nyt hyvä hetki mainita sellaisille, jotka ei välttämättä ole tutustuneet videoihin, niin muuta kautta, että mä olen tehnyt YouTube-videoita ja blogannut kosmetiikasta 5 tai 6 vuotta. Ja mä oon tällä hetkellä meikkaaja, maskeeraaja töissä alalla. Että sen puoleen näitä huulipunia riittää aika moneen erilaiseen standiin. Ja näitä säilytysratkaisuja on joutunut tosiaan hieman toisinaan miettimään. Old school. Näillä mä aloitin. Anttilasta muistaakseni ostin tällaisia. Valkoiset olisi niin paljon nätimpiä jotenkin. Mutta tällaisia koreja. Ja näitä mulla on edelleen muutamia käytössä. Toki nämäkin on käteviä, jos laittaa laatikkoon riviin. Näitä mahtuu just ja just muistaakseni 3 siihen Alexiin niin kuin silleen toisinpäin. Mut sit mä kävin tänään Klaas Olssonilla, koska aina välillä tulee tarve uudistaa tätä järjestelmää. Ja löysin tällaisia. Ja näitäkin oli tosi monen kokoisia. Ja ne voi niin kuin yhdistää ne niin kuin, joo, ihan semmonen juttu. Ja mä ostin näitä jonkun 5 kappaletta, jotta saan säilyttyä erilaisia rajauskyniä. Ja tosiaan nää tulee tonne Ikean Alexin laatikkoon mulla. Niin että siellä on sitten kaikki kynät erikseen laitettuna. Vaihteeksi vähän suurempi jakojärjestelmä. Elikkä tää on tällainen, tää on Ikeasta. Ja siinä on tosiaan 2 pikkulokeroa. 2 pidempää ja sitten 1 näin päin pitkä. Ja tää on ihan kiva, mutta nämä pikkulokerot on ehkä kaikkein ärsyttävimmät, koska jotenkin kosmetiikkatuotteet ja meikit tuntuu olevan enemmän pitkänomaisia kuin pieniä. Toki on peitevoide, purnukoita ja muuta, joka niin kun järjestyy näihinkin ihan kätevästi. Ja jo on tosiaan löytänyt niillekin käyttöä ja tavaraa laitettavaksi, että siinä mielessä joo. Mutta mä tarvisin enemmän niitä niinku vaan pitkiä lokeroita ja sen takia just nää on tosi kivoja, koska niistä pystyy rakentelemaan omanlaisensa. Siellä oli just sellaisia niinku pikkulaatikoita ja sitten oli noit pitkiä ja sitten oli semmosia tosi pitkiä kapeita ja sitten oli sellaisia niinku enemmän tällaisia vähän vielä tästä leveämpi, semmosia astianmallisia, no joo, ehkä joo tosiaankin. Vielä hieman akryylilaatikkosäilytystä. Tämä on nyt ostettu Jyskistä. Ja mun mielestä näitä saa jostakin paljon kalliimmallakin. Samoin noita Tigerista ostamia niin saa mun mielestä myös jostain muualta tyylin Savokselta tai jostain paljon kalliimmalla. Jyskistä tää tosiaan maksoi 9 €. 2 tällaista niin kuin leveämpää laatikkoa. Ja sitten 2 pienempää. Ja sen verran voisin varoittaa, että nämä laatikot eivät ole kovin syviä. Gelilinerit just mahtuu sinne. Ja sitten taas vastaavasti nämä laatikot ei ole tyyliin ihan niinku ripsivärin pituisia tai silleen. Että sitten taas siinä suunnassa siihen ei mahu. Mutta et mulla on aikaisemmin ollut täällä esimerkiksi huulikiiltoja silleen natisti rivissä. Suomalainen kirjakauppa edustettuna myöskin. Sieltä nimittäin on ostanut 2 tällaista. Tästä toinen on violetti. Tässä oli kirkas, mutta se on rikki. Täällä säilyy mulla tällä hetkellä kynsilakkaa, mutta aiemmin on ollut vaikka mitä. Huulipunaa, huulikiiltoja, tosi kätevästi. Näitä voi pinota, niistä voi tehdä kameraständin. Näihin mahtuu kivasti niinku sellaisia kasvomeikkituotteitakin niin kuin vähän kerroksittainkin, eikä vaan silleen. Erityisesti tämä kirkas on tosi kätevä, koska siitä näkee heti läpi, että mitä siellä on.
jos ei satu muistamaan. Ja jos sattuukin muistamaan, että mitä on, niin sitten niin kuin, että mitä sävyä hakee. Lisää Ikeasta 3 tällaisen tarjottimen. Nämä kuuluu, tai siis että nämä menis niitten johonkin huonekalusysteemiin silleen, että se pysyisi niin kuin laatikon reunojen yläpuolella. Ja sitä voisi ehkä liikutella, näin mä oon ymmärtänyt. Mulla nämä on ihan laatikoissa tällaisena ja nämä lähinnä nämä kahvat ärsyttää, koska ne vie tilaa. Mutta ei nyt niin paljon ärsytä, että siinähän nyt on. Menee, pysyy. Eli tosiaan kätevä pikkurivi, johon saa pigmenttejä. Ja toinen samanlainen ja sitten on nämä osiot. 3 osiota on tällainen. Sitten on sellainen, joka on vaan niinku tämmönen tyhjä AG-lasi. Tarjotin siinä, ei ole mitään niinku tollasia jakavia seiniä. Ja sitten on tällainen, jossa on nämä 4 pientä lokeroa ja sitten yksi tämmöinen iso. Nämäkin on ehkä lähinnä vähän hankalia. Korujen säilytykseen tämä on ihan kiva. Ja toi on ihan kiva pigmenttien säilytykseen, mutta noin niinku muuten. Niin, nämä ei ole kaikista kätevimpiä, en välttämättä suosittelisi. Sitten vielä pikainen palettivinkki. Erittäin vanha kikka. Tämä on joku kirjettelinen jostain toimistosetistä. Ja siihen voi laittaa tosiaan sitten paletteja pystyyn. Sellainen siellä. Ja ihan loppuun vielä pari koristeluvinkkiä. Ensimmäisenä mariskooli, jossa voi pitää huulirasvoja. Ja sitten tällainen ihan perus Ikean maljakko, jossa mulla on huulikieltoja. Ja tää on järjestetty silleen, että kun tänne alashan on aika vaikea päästä, mutta kaikillahan meillä jää joitakin sellaisia huulikieltoja, jotka ei sitten tule käytettyä, niin ne voi jemmata koristeeksi. Tietysti kaikki ihmiset eivät koristelisi huonettaan meikeillä, mutta minä koristelisin. Ja päälle voi laittaa sit sellaiset kiilot, joita oikeasti niin kun käyttää. Siinä on pari Elfiä ja L'Orealia, Isadora ja Elf. Ja L'Oreal. Ja yllättäen se tuoksuu aika makealle. Kaikilla näillä jutuilla on tällä hetkellä joku funktio mun kokoelman järjestelyssä. Mut mun lemppareita on kyllä ehdottomasti se ihan ensimmäisenä esittelemäni, nyt jo hävittämäni teline, eli tämä. Se on vaan kätevä ja monipuolinen säilytysesine ja edullinen. Sitten mä jotenkin koen tämän niin kovin hellyyttäväksi ja ihanaksi, miten nämä huulipunat täällä erittäin kompaktisti istuu omissa lokeroissaan, että tästä mä tykkään hirveesti. I don't know, I just do. Ja sitten toki tämä ratkaisu, joka on ollut kokoelmani järjestelyn peruskivi joskus aikoinaan ja ihan super kätevä. Semmonen vinkki, jos tapaat jättää tavaroita pöydällesi ja tämänkin haluaisit siinä säilyttää, pistä sinne DVD-levyä tai kirja tai jotain silleen, että se nousee siitä pöydältä vähän niin, että sitten kun sulla on vähän jotain muuta tavaraa siinä, niin sä oot edelleen sen alimman laatikon auki ilman, että sun tarvii niinku kaivaa sitä esiin sieltä. Joo, mä oon tosi järjestelmällinen. Toivottavasti sait tästä kivoja vinkkejä meikkien säilytykseen tai ainakin viihdyit muuten vaan videon parissa mahdollisesti ehkä kauhistellen sitä, kuinka moneen eri telineeseen huulipunaa riitti. Seuraavaan kertaan. Moi!